Ei mitään, pannaan hässäkät esille ja lähdetään maistamaan. Ollaan potti moro. No niin, reissun jälkeiset kuositusmuonitukset. Ja no joo, ei mennäkään ihan vielä tähän näin. Otetaan tässä ihan nopeasti. Mä haluan sanoa hirveän ison kiitoksen, nyt kun reissu on heitetty, niin kaikille mun tukijoille, mun kanavan tukijoille, jotka on osallistunut tuohon reissuun lahjoittamalla rahaa, että se saatiin tehtyä. Eli iso kiitos sinne joka ikiselle, joka tuki sitä hommaa. Ja toki kaikille muillekin, ketkä on ollut siellä reissussa mukana noin niin kuin kuvainnollisesti, eli kattonut videoita ja kommentoinut ja ollut liveissä mukaan ja kaikkea. Olette tosi ihania kaikki ja kiitos siitä. Mut joo, mennään eteenpäin. Tän videon ikään kuin sponsoroi yksi meidän katsoja nimeltään Leijona Kola. Hänelle iso kiitos siitä. Ja eilen tosissaan niin hän ehdotti tällaista hommaa, että mitäpä jos hän kustantaisi sulle lihamukit tuolta Burger Mafiasta ja totta kai, miksipä se. Ja nyt ruvetaan katsoa mitä meillä on. Maitoa otettiin, 3 purkkia, 2 euroa Chibale. Sitten, nyt koska Burger Mafiasta saa 2 eri tapaa lihamukin, sieltä saa heidän omalla kaslerilla ja siellä saa myöskin naudanliha suikaleilla. Niin otettiin nyt molemmat versiot varmuudeksi, niin koska nyt jäi vähän epäselväksi ainakin itselle, että kumpaa sieltä piti ottaa. Mutta joka tapauksessa. Ja sitten sen lisäksi mulla on vielä tällainen pikku toasti siihen kylkeen. Ihan halpaa hupi tää ei taas ollut. Et tietysti nyt taas kun katsoo ehkä tätä ruoan määrää, niin kuin ainakin tässä, niin on aika suhteellisen arvokas, että jättitousti makso 12,30. Tämä on cheddar jalapeno jättitousti 12,30 ja lihamukit oli 9,80 taitaa olla kappale. Joo. Ja sitten maidot oli 5 euroa, vähän reilu 5 euroa yhteensä. Ja tietysti sitten mikä tää nyt on? Kotikuljetuskulut ja muut siihen päälle, mutta niitä nyt ei silleen voi tavallaan laskea, koska näähän on suunut hakea paikan päältäkin. Mutta siis 37 € maksaa tää setti ihan tällaisenään. Joo, mutta lähdetään maistamaan. Ja otetaan tää lihamukisetti nyt tähän ensimmäiseksi testiin. Mä otin näihin molempiin samat sörsselit. Elikkä molemmissa on valkosipulikastike, tomaattikastike ja chilikastike. Siellä on ollut vielä kaikki nagamoritsikastikkeet ja kaikki, mutta jätettiin ne nyt tällä kertaa pois. Ja lähdetään tosta kurkkaamaan, otetaan vaikka toi naudan paisti. Muki ensimmäisenä. No on ainakin piripintaa. Ja on soosia. Mulla ei ole hajuakaan, onko tää mitään salaatteja. Toivottavasti ei kauheasti ole, koska ei tää muki kauhean iso. Nyt tietysti kun tässä kattoo, niin olisi voinut ottaa ne largetkin, mutta ei se mitään. Tää menee nyt tällä. Katsotaan, otetaan toi. Menee sotkemiseksi. Otetaan toi tuolta pois ensin. Katsotaan, tulisiko tästä tälleen jotain. On kyllä herkullisen näköinen, täytyy sanoa. Näin pintapuolin katsottuna. Elikkä tää on tällaista niin kuin näköjään vähän niin kuin tätä NS-perinteistä kebabliha-hommaa.
Joo. No. Ensimmäisen purasun, niin täytyy sanoa, että maku on hyvä, mutta on kyllä todella todella suolasta. Huhhuh. Ja meikälään kun ei ihan pikkusuolasta hätkähdy. Oi. Soosit on hyvä maku siinä. Aika vahva toi chilikastike. Katsotaan, oliko toi suola nyt vaan tossa yhdessä kohtaa vai? Joo. On hurjan suolasta. Uhu. On nyt en tiedä sitten. Otetaan tuolta vähän pohjaa, missä ei ole kastiketta niin paljon, että johtuuko se tosta kastikkeesta vai? No tietysti tuossa on kastiketta niin säätävästi. Katsotaas. No joo. Mä en nyt ole ihan varma, että onko toi suolaisuus sitten tuossa lihassa vai tuossa kastikkeessa, mutta... Huhhuh. Joo. Maussa ei ole mitään vikaa. Itse asiassa todella maukas ja hyvän makunen. Toi liha on tosi hyvää. Aika kiinteetä, hyvä semmoista puruvaraa siinä ja ei ole sitä sellaista rasvamössöä niin kuin usein noin on. Mutta jopa minulle niin toi suolaisuus vähän potkasee. En tiedä onko nyt jotenkin livahtanut vähän tohon settiin tai satsiin. Katsotaan toi toinen, että onko tossa sama vika. Elikkä tää on nyt Kassler-versio sitten. Joo, tuli ihmeellisellä niinku raudan jotenkin haju ja maku. Aika erikoa, varmaan tosta foliosta. Okei. No, saman näköinen hässäkkä. Otetaan nuo pepperonit pois tuolta. Noin. Toivottavasti tää nyt ei tää ole sama juttu sitten. Elikkä tää oli nyt sitten Kassler-liha. Tää on ihan tämmöstä mujua. Joo. Joo. No joo, tää ei ole liian suolasta sentään. Tässä on vähän... Olisiko vähän toi valkosipulikastike juoksettunut? On vähän sen näköistä. Sen näköistä, että No, ehkä ei sitten kuitenkaan. Pikkusen näyttää tosta tommoselta juoksettuneelta, mutta antaa nyt olla. Tää on hassu makunen. Tää on jännä, että vaikka tässä on samat kastikkeet ja kaikki, niin tää ei niinku pätkäänä saman makunen. Mä en nyt oikein tiedä ihan rehellisesti sanottuna. Tää lihan koostumus on tosi hyvä. Tosi pehmeetä. Ja mureeta. Siis ihan älyttömän pehmeitä ja mureeta. Mutta joku tossa makumaailmassa vähän tökkii. Vähän on semmonen, siis tulee jotenkin semmonen, joku semmonen maku, mikä ei kuulu ruokaan.
Mutta mä en osaa sitä nyt niin tarkasti sanoa, että mikä se on, mutta pikkusen semmoinen omituinen maku jotenkin. Joo, nyt täytyy sanoa tässä kohtaa ihan rehellisesti, että pikkusen pettymyksiä nuo lihamukit. Tuo toinen on niin suolaiset, että se on lähestulkoon syömäkelvotonta. Ja sitten tästä kasleri on niinku laadullisesti tosi hyvä ja mureeta, mutta siinä on joku sellainen metallinen tai joku semmoinen maku, mikä ei nyt kyllä nappaa yhtään. Et niin paljon kuin halusinkin näistä tykätä, mutta mun on kyllä pakko sanoa, että ei noin oikein jatkoa mene kyllä, että joo, en rupea nyt mitään pisteytystä sen tarkemmin antaa, mutta ei oikein kova juttu. Okei, no semmoista se on välillä. Maistetaan tää meidän toastihomma. 13 euron leipä. Toivottavasti tää nyt ois hyvää. Muuten joutuu olemaan näläs vielä tänkin päivän. Mitenkään tän sais nätistä auki. Tuolta jostain lähtee. No, on ainakin on hyvän näköinen ja on tässä painoakin. Nyt mulla ei ole ihan tarkkaa tietoa, mitä täällä on sisällä, mutta tää oli siis cheddar jalapeno toasti, mutta kyllähän siinä oli tarkemminkin jossain. Täällä on vissiin sitä jotain tuhtipaistia ja olisiko täällä jotain pekonijoulua ja muuta, mutta katsotaas. No. Täytyy ottaa muutama onko, että päästään tuonne vähän keskemmälle. Ei viitti ihan kulmapalasta arvioida. No siellä ainakin tavaraa sisällä, että kyllä tää mehukas on. Leipä itessään on kuivahko. Mutta syömäkelpoinen. Otetaan tosta vielä. Joo. Tää on ihan jees. Tää on ihan hyvä itse asiassa. Se, että ostaisinko uudestaan 13 euroa tämmösen aika nippendeen nappendeen. Mutta mutta kyllä tää ihan niinku, tästä voi sanoa, että on hyvää. On hyvää, ei voi valittaa. Ei ehkä mikään nyt ihan paras tommonen sandwichi, mitä on ikinä syönyt, mutta ihan jees, nyt on joka paikka tietysti ihan ravas. Ravas, kun näitä vetelee aika tujut nimittäin majoneesimäärät tuon leivän sisällä. Okei, tää oli nyt tämmönen Burger Mafia -maistelu ja ehkä kokonaisuudessaan, nyt jos miettii, että kuljetukset muut päivineen pitkineen tuohon vielä, niin 43 euroa tai jotain, niin tilaisinko uudestaan? En. Enkä edes, vaikka täytyy sanoa, että vaikka ihan hakisi paikan päältäkin, että ilman kuljetusmaksua, että 37 euroa, niin no. Ihan rehellisiä kun ollaan. Mut joo, nää on tämmösiä nää arvostelut. Tai siis nämä grillit ja muut vähän nykyään, että aina ei oikein tiedä, mitä sieltä saa. Ei mitään, tämä oli tässä ja painetaan viikkoa eteenpäin ja
Ei mitään, se on laapotti varo.